Morjesta, Toni Armi, ja tervetuloa katsomaan uutta videota, jossa minä näytän teille treeniohjelman, jolla teistä voi tulla yhtä hyvän näköisiä kuin minusta. Yhtä lihaksikkaita! Ja tosiaan tämän videon mukana minä myös lanseeraan minun oman kunto-ohjelman, jolla voit siis päästä lihaskuntoon, niin kuin minä. Ja se on tuolla alalla kuvauksessa. Siinä on tosiaan kaikki liikkeet, mitä minä teen. Ja niihin on liitetty sitten Wikipedia-artikkelit, jotka minä olen googlettanut. Ja siinä on myös sitten mukana ruokavalio tosiaan, että mitä pitää syödä, että saa sitten treenaamista maksimihyödyt. Onko se mäkkäri? No on, mutta enhän nyt sitä sano sinne, että ei kukaan osta sitä ohjelmaa. Ei kukaan osta sitä muuta. No miksi ei osta? Se ei maksa kuin 9000 euroa. Tuossa on tuo mikki, niin elää kukaan huu. Mitä? Mikä tämä on? Miks sä oot tämmösen laittu tänne? Nyt mennään asiaan! No niin, ja sitten aletaan treenaamaan, niin ekana laitetaan tosta vähän magnesiumjauhetta käsiin. Tätä on sitten myös hyvä syödä välillä, koska magnesium on hyvää lihasten. Jotenkin se on hyvä lihaksen, niin mä syön tää aina. Ei tuota nyt vielä. No minä syön tää aina. Ei siis... Tätä laitetaan ekana käsiin, niin ei luista käsi niin paljon. Tätä ei voi ikinä laittaa liikaa. Miten minun astma pippoo? Nyt on hyvä pito, niin nyt aloittaa treenaamaan. Miksi tää on ikkuna auki? Miksi tää on sitä lunta? Tämä on siis ensimmäinen liike, että vetää tällaista perusvaakapenkkiä. Laittani paljon sitä magnesiumjauhetta, jossa nostat vaan tankoon. Luista harisette panamista hevon. Nyt lisätään painot. Tota tosi toimi. Ja tästä lähtee. Tota tosi toimi. Minä tykkään tässä samalla kun minä teen näitä toista ja miettii jotain mikä vittaa minua. Ei se minä mietin aina iskä. Rupee heti suututtamaan. Iskä! Ei tää nois tiukka. Vielä yksi. Ainakin 3 kertaa 100 toistoa. No, ethän se noin paljon jaksa niitä tehdä. Lämmittelyks. Ja perse pitää pitää siinä penkissä. Eihän saa tulla vaan ilman noin. Hiljaa, Harri! Sitten voitte Toni Armin settien välillä vaikka ottaa puhelimen käteen samalla kun ootat, että palaudutte edellisestä. Entäs Toni, joku tulee kysymään, että onko sulla sarjakeski, jos sä haluu tulla tekemään siihen jotain lihaskuntaliikkeitä eteen, niin... No. Että sä vois siihen jäädä asumaan. No. No onhan minulla tämä palomies Sami kesken tässä, niin onhan minulla sarja kesken. Toinen asia, mitä voitte tehdä, on, että jos näette siellä salilla joku hyvännäköisen muija, niin tuijotatte vaan suoraan sen perseeseen. Ei, missään tapaa. No tuijotatte suoraan takapuolelle. Se nostaa, kato, testotasoja ja sit jaksaa nostaa rautaa ihan Seuraava liikkeeseen, Toni Armi, eli seuraavana liikkeenä meillä on pystypunnerus, joka pitäisi tuntua sun kyynärpäässä. Otteen leveydellä ei ole mitään merkitystä. Näin! Ja sitten lähdet vetämään suoraan ylöspäin. Harri! Ei! Tuo on poista tuo klipiin! Tuo leikkaa tuo. Oletko sitä kreatiiniä vetänyt sitten ihan? No voihan minä sitä ihan jossain vaiheessa. Tässä kannattaa nostaa leuka pystyyn, ettei lyö nippistä päästä vahingossa. Seuraavana Toni Armi, treenataankin sitten haukkoja. Eli mennään tuohon ulos ja minulla on siellä sinne lemmikin haukkoja ja... Iskä Toni Armi tykkää sun nauret, minä aikamoinen stand-up-koomikko. Haluatko, että mä leikkaan ton vitsin? Mitä hyvää vitsi, miksi sä leikkaisit pois? Mut seuraavana treenataan siis hauiksia ja seuraava liike on hauiskääntö. Tässä me ei enää turhaan mietti, että paljonko tehdään vaan. Tehdään vaan niin pitkä, että käät on ihan onks tää joku tämmönen volyymi? No kyllä tässä kohtaa voi jo vähän volyymia lisätä, etenkin kun painot on niin painavat, että kyllä tässä pitää väkisinkin vähän huutaa, että nousee paremmin. Tässä vaiheessa Toni Armi ei kannata enää miettiä liikaa. Vois elällä huijata vähän. No hei nyt noin, tuossa tulee niinku onnettomuuksia, kun tolleen alkaa.
Ja lätkitte niin monta kun saatte puhtaasti tehty. No sinä et saa ensimmäistäkään puhtaasti tehty. Otetaan painamassa, et saas yhtää. Ota tämä, minä en saa nostettu tää. Minun meni käänni. No elää nyt, sä nolaat minun. Tää on tosi kevyt. Mitä sä teet? Käät on niin että mä en pysty liikuttaa, mutta sais turpaa. Katsotaan, niin tälleen sä. Seisotaan suorassa. Ota tästä kunnon otteen. No elää nyt, elää rupeet! Elää rupeet! Tää on minun video! No elää nyt. No minun video ja minä suleen ton kamera! Kähtet on, mä saan sitä sulettu! Näitä hauskääntöjä teette vaan Toni Armi niin monta kuin jaksatte! Ja se on sitten Toni Boy 3-3 siinä! Ai sulla on kolme liikettä tähän sulevan talon treeni. No se riittää! Aha. Tässä vaiheessa sinun pitäisi tuntea treenin jäljiltä vähän kipua eri puolilla kehoa. Minulla etenkin alaselkä sattuu ihan ja niskat on jumissa ja pian jomottaa. Tietääkö, että on treeni mennyt oikeaan paikkaan? Eihän se pitäisi Toni tuntua sulla selässä. No pitäisi sen treeni lihaksissa tuntuu. Niin lihaksissa, sinun hauiksissa. No niin Toni Armi, siinä oli siis tämänkertainen treeni. Ja muistakaa jättää tykkäystä nyt videoon, niin minä vaikka näytän seuraavana niinku jalkapäivän. Oi f***a näytä! En minä mikään akka oo! Mutta jos jätät tykkäyksen, niin minä voin näyttää vaikka joku kehoonpainotreeni, minkä voit tehdä sitten vaikka kotona, jos no. Ei oo mitään painoa sun muuta. Niin no en siinä minä voi... tiedä kyllä, kun sulla on kehoonpaino sen verran, että pystytkö sä edes kehoonpainotreeniä tehdä? Tonni poika. Ei Toni! Tää nyt yhdet mekis herää protsku juomat ja mennään pitchelle. Minä otan nyt tää asu... Älä nyt kuvaa tätä! Mitä sä sanoit? Mä en sanonut mitään!